vielä matkaa, se rupeaa olemaan jo siellä painereaktio, kun 0.000 on se ihanen reaktio, niin siihen tähdätään. 10, 2, 1, 2, 2, 2, 2. Noin, ja siinä Suzukilla tullaan kakkokadalla. Monta tukee sen verran isolla Suzuki, että minäkin jopa näen sen, että sillä tullaan. Tuosta 25, 214 kilometriä tunnissa ajoin hän. No, misiri kiinni ja matkaa 0.077, loistavat reaktio. Se taisi olla päivän matalimmat reaktio tähän mennessä. 10.74, 237 kilometriä tunnissa maaliin oli vauhtia hänellä. Tottiluokasta kyseli. Näitähän saa tulla ajamaan, kun jälkikasvu täyttää 8 vuotta ja 8-12 on ikäraja tästä Tottiluokasta. Mietitte siellä, mikä olisi mahdollisimman hyvä harrastus juniorille, niin tämä on sitä. Ja sama tietysti junior-vaikeissa. Säädöshän löytyy www.fr.fi-sivustolta kokonaisuudessaan. Kuusi, 126 kilometriä tunnissa. Radalla 2. Selikamaalissa 13.58, 183 kilometriä tunnissa ja kamaralla 14.92, 156 kilometriä tunnissa. Ja pitkä matka, kun siihen mennään. Nyt menee Dotke yli, kyllä. Dotke on 13.90 Opelille, Moparille 18.98, 142 kilometriä tunnissa, Opelin loppunopeus 175 kilometriä tunnissa. No niin, ja lisää komeita Mopareita radalle. Valjentilla tullaan ykkösradalle ja Opel Kari GTE-llä kakkosradalle. Taisi mennä Opelin merkki ja malli oikein. Ja Opelille 12.61, 202 kilometriä tunnissa. Amerikan rauta on radalla.
082 reaktiot korve tälle kameralle 086, eli melkein tasatahtia lähettiin ja sitten kamera taitaa viedä tämän on ainakin selkeästi edellä. Ja on ensin maalis 13.94 kameralle 160 kilsaa tunnissa. Ja korvetelle 16.70 123 kilometriä tunnissa. Lähti paremmin viivalta, mutta näinköhän on ensin maalissa. Syvi kakkoselle 11.61, 193 kilometriä tunnissa ja Jenkolle 11.79, 189 kilometriä tunnissa. 3.5 minuuttia kestää. Pikapille 044 reaktiot 0.8. Maalia kohden. Pikappi olisi vähän ensin edellä. 17.19 mustalle pikapille 127 kilometriä tunnissa. Farmarille 17.45 123 kilometriä tunnissa. Kaminolla 11.7590 ja Toyota GT:llä 11.8794 oli loppunopeus siis. Selkeästi ensin maalissa. 12.7279 kilometriä tunnissa Pontiacille ja 15.38 146 kilsaa tunnissa Servoletin. Ja sitten edelleen, kun meidät kerran Markolla käydä katsomassa tuota punaharmaata autoa, niin mä veikkaan, että se on Vesa. Servolet Vesa siis, en ole varma, saa tulla korjaamaan ihmeessä. Jos tiedätte, mikä laite se on, niin ja sitten ollaankin Porschella kakkosradalla. Meillä lähti 0-4 reaktiolla, Porsche kuljettaja 1-2-0 reaktio. Sitten tuo, jos se nyt on Vega, niin se on ensin maalissa 12.9, 124 kilometriä tunnissa ja Porschelle 13.59, 156 kilometriä tunnissa. Reaktiolla ykkösrata matkaa, kakkosrata 039 ja ykkösrata menee menojaa siinä selkeästi nopeammalla pyörällä. 11.00, 199 oli loppunopeus ja kakkosradalle 12.76, 165 kilometriä tunnissa. 027 reaktiolla ykkösrata matkaa, 058 kakkosrata, mutta kakkosradan moottoripyörä on selkeästi nopeampi. Ja on ensin maalissa noin 9.94, 235 kilometriä tunnissa. Se oli ysin puolelle, että heilahti. Ykkösradalle 11.96, 195 kilometriä tunnissa. Kyllä.
ykkösradalla 021 reaktiot, kakkosradalla 034 ja sitten ollaan maalissa ykkösradalla 11.11, 195 kilometriä tunnissa ja sitten kakkosratakin pääsee maaliin 13.61, 110 kilometriä tunnissa. Et selvä himmaus kävi kyllä tuossa kakkosradalla ennen maalia. 063 reaktiolla ykkösrata matkaa keuli ja siinä kakkosradalle 029 lähti kakkosradalla siis selvästi nopeammin. Oli enemmän hereillä niin sanoakseni. Kakkosrata maalissa 10.744, 218 kilometriä tunnissa. Ykkösradalle 10.46, 239 kilometriä tunnissa. Yksi 1,3 sekunnin reaktiolla lähti ykkösratamatkaa kakkosradalle 0.466. No ei se mitään aikaa ole vielä parannella näitä reaktioitakin. Ykkösradalle 10.70, 223 kilometriä tunnissa, kakkosratamaalissa 13.27, 174 kilometriä tunnissa. Kaksi reaktiota ykkösradalle, kakkosradalle 0.36, kakkosradalla oltiin enemmän hereillä siis. Ja näyttäisi siltä, että on myöskin nopeammalla pyörällä liikenteessä. Kakkosradalle 10.46, 242 kilometriä tunnissa. Ja ykkösradalle 11.43, 208 kilometriä tunnissa. Noin, nyt ollaan valmiina Stagessa ja valot lähtee putoamaan ja sitten matka on 084 lähti ykkösradalla matkaa 063 reaktiolla kakkosrata. Kakkosradalla on jälleen kerran nopeampi pyörä allaan, on ensin maalissa 10.58, 232 kilometriä tunnissa ja ykkösrata maalissa noin 11.88, 189 kilometriä tunnissa loppunopeutta. 0.12 reaktiolla lähti ykkösratamatkaan, 0.42 sekkaa lähti kakkosratamatkaan ja ykkösrata on ensin maalissa, nopeammalla pyörällä on 11.40, 209 kilometriä tunnissa ja kakkosradalle 13.89, 165 kilometriä tunnissa, noin. Reaktiolla ykkösratamatka on 0.50 kakkosradalle. Kakkosrata on nopeammalla pyörällä ensin maalissa 10.51, 232 kilometriä tunnissa. Ykkösradalle 11.98, 209 kilometriä tunnissa. Ja sitten tulee junior dragstereita stock-luokan autoja. Ja siellä taitaa olla Helmi Oikarinen ykkösradalla ja Veeti onkin sitten radalla 2. Eli Veeti on kuulemma juuri täyttänyt 8 ja pääsee ensimmäistä kertaa testaamaan tuota veljensä Junior Dragsteria, niin voi olla vähän jännää just tällä hetkellä tuossa kakkosradan autossa. Dragstereitähän pääsee ajamaan, kun täyttää 8 vuotta juniori, niin silloin pääsee tähän junioriin 13-16 sekuntia. Saattaa joku joskus pyörähtää 12 sekunninkin puolelle stokkiluokassa ja sitten kun täyttää 12, niin saa siirtyä modifiediin, eli mennään jo paljon nopeampiin laitteisiin sitten käsiksi. 031 reaktio otti siinä Veeti. Hyvä. Siinä 0.032 reaktio
akseli vatkaan on maalissa 8.11, 128 kilometriä tunnissa. Sillä lailla. 0.60 sekuntia oli reaktioaika hänellä ja sitten matkaan. Ja nyt mennään sitten kaasupohjassa maaliin asti. Kilometriä tunnissa. No niin, ja sitten isoihin autoihin. Junioreiden jälkeen siinä Seville Camino on ykkösradalle ja kakkosradalle tulee Ford Mustang. Se menossa. Kaminolle siinä punavallon puolelle meni ja Mustangin reaktiot 0.016, aivan loistavat reaktiot Mustangin kuskille. Kamino on ensin maalissa. Noin 15.767 kilometriä tunnissa Kaminolle ja Mustangille 18.83, 126 kilometriä tunnissa. Noin. Servolet. 0.13 reaktiolla Kamino matkaa Hemisarkeri 0.064, erittäin hyvät reaktiot otti Hemisarkeri siinä ja menee muuten korvete ohi ja on ensin maalissa 11.23, 199 kilometriä tunnissa ja korvetelle 12.80, 174 kilometriä tunnissa. No niin, Plymouth Duster tulee ykkösradalle ja uudemman korisella BMW:llä tullaan kakkosradalle. Dusterille 034 reaktiot, BMW:lle 087 ja Duster menee menojaan heti tuossa lähdössä. Ja on maalissa 10.81, 209 kilometriä tunnissa Dusterille ja BMW:lle 13.39, 169 kilometriä tunnissa. Siinä on sitten niin sanottua Blacklist-kalustoa radalla. Rata 1 on Janne Nykänen swingerillaan ja Janne Uskali on radalla 2. Helppo tietää, kun lukee nimi on ikkunassa. Molemmat ovat siis Janne ja Janne voittaa tämän lähdön, sehän on selvä. Kaksi reaktiota ykkösradalle 024 kakkosradalle. Ja Uskalin buikki on nopeampi kuin swingeri. 10.04, 227 kilometriä tunnissa ja swingerille 10.53, 218 kilometriä tunnissa. No niin, siinä Sevi Pikappi näytti kunnon vähän tämmöistä pidemmän burnoutin mallia peruuttelee sieltä sitten takaisin ja Dusteri onkin jo valmiina ykkösradalla. Dusterin matkaa 11.0, 207 kilometriä tunnissa ja Sevi Pikappi perään. Pitkällä sutimisella meni Sevi Pikappi 11.53, 215 kilometriä tunnissa. Ja sitten ykkösradalla Koronetti, Vapari vastaa GM, kakkosradalla Pontiac Firebird. Joo vain. Koronetti otti siinä pienen punavallon, 0.16 sekunnin punavallo kumminkin. Ja sitten lähti Firebirdin perään 0.91 reaktiolla, melkein sekunnin reaktiolla Firebirdillä. Koronetti maalis 12.16, 122 kilometriä tunnissa. Ja sitten saatiin Pontiakki maaliin 15.18, 162 kilometriä tunnissa. Noin, Nissan Skyline tulee radalle 1 ja Plymouth Valiant radalle 2.
1-2 vihreäkteellä Skyline on matkaa ja Valiantti sutien 0.67 reaktiolla matkaan ja kovasti otti Valiantti sutia tuossa lähdössä. On ensin maalis 13.02, 177 kilometriä tunnissa ja Nissanille 13.68, 183 kilometriä tunnissa. Plymouth Barracuda tulee radalle 1 ja Jenko Novako tuo nyt sitten on radalle 2. Joo, siellä näytetään peukku, on se Nova, Jenko Nova, erittäin harvinainen kampe muuten kaiken puolin kyseessä tämä kakkosradan Jenko. Oho, siinä otti kuuden aavistuksen punavalo 0.098 punavalo, mutta punavalo silti, Jenkolle 0.17 reaktiot ja sitten mennään rintarinnan maaliin. Kudamaalissa 12.11, 190 ajoi maaliin ja Jenkolle 11.83, 190 ajoi hänkin maaliin. Ja radalle sieltä tulee ykkösradalle Sargeri ja kakkosradalle Servolet Camaro. Aoi 0.78 reaktiolla lähti siinä Camaro matkaa ja Sargerilla jotain pientä hämminkiä siinä lähdössä. Ei okei. Lähtihän se käyntiin. Siitä sitten sutien perään. No joo, eipä sekään tää onko kauaa kestänyt. Jaha, siellä ykkösradalla tuntuu olevan tuo sammutustyyli. Kauhean monella on ollut tänään, että se laite sammuu tuossa burnoutin jälkeen. No ei se mitään. Ei se radasta kiinni ole, toivon mukaan ainakaan. Voisi melkein veikkaa, että tuo ykkösrata on Camaro ja kakkosrata Firebirdi. Kakkosrata lähti siinä aikaisemmin liikkeelle 0.73 reaktiolla, mutta ei vähän hämminkiä tuossa lähdön jälkeen heti. Ja ykkösradan Camaro meneekin sitten jo menojaan. Ykkösrata maalissa 12.52, 187 kilometriä tunnissa ja kakkosradalla kestää vähän pidempään, kun meni vähän pipariksi tuo lähtö suomeksi sanottuna, niin ei sitä kannata silloin turhaa enää repiä. No niin, sitten saadaan kuplaa radalle ja vähän uudempi korista korvetteja selkeästi kakkosradalla. Kuplareaktiot 044, korveten 025 ja kupla otti heti lähdössä kiinni, mutta riittääkö vauhti maaliin asti? Se aika lailla rinta rinnan mennään. Näyttäisi, että kupla olisi edellä, mutta korvetti otti kiinni. Kuplalle 13.4, 257 kilometriä tunnissa ja korvetelle 13.81, 165 kilometriä tunnissa. Eli kupla vei tämän kisan. Ja vähän uudempaa kalustoa radalle. Chrysler 300 tullaan siihen ykkösradalle ja Bemarilla sitten radalle 2. Ykkösradan reaktiot 0.72, kakkosradalle sekunti tasan. Chrysler lähti vähän aikaisemmin, mutta sitten otti Bemari kiinni ja menee muuten ohikin vielä kaiken lisäksi. Kyllä vaan, Bemari on ensin maalissa 13.99, 168 kilometriä tunnissa ja Chryslerille 14.70, 157 kilometriä tunnissa. Reaktiolla ykkösradalla ja kakkosradan Camarolle 0153, eli hyvät reaktiot otti hän. Camaro ensin maalissa 12.16, 193 kilometriä tunnissa ja sitten päästään Vaparellakin maaliin 16.51, 129 kilometriä tunnissa. Valiantit oli viivalla
ykkösradan valiantti otti punavalla 0.05 ja kakkosradan valiantti 0.32 vihreällä. Ja kakkosrata on ensin maalissa 10.94, 211 kilometriä tunnissa ja ykkösradalle 11.855, 192 kilometriä tunnissa. Kamara siinä matkaa 0.086 punavalolla ja Subarulla 0.67 reaktiot siinä. Lähellä oli täydellinen lähtö Kamaralla, mutta ei ihan. Ja Kamara on ensin maalissa 13.23, 170 kilsaa tunnissa ja Subarulle 13.83, 166 kilometriä tunnissa. Ja sitten tuleekin GM-pitoinen lähtö, olisiko siellä Oldsmobile radalla 1 ja Cup Race Classic, vai onko tämäkin muuten Oldsmobile radalla 2? Jaa, Oldsmobile, se on hyvä, hyvä. Nolla 64 reaktiot ykkösradalle, 0.70 kakkosradalle ja siinä rintarinnan mennään maalia kohden. Kakkosrata maalissa avolla 15.78, 137 kilometriä tunnissa ja ykkösradalle 16.02, 128 kilometriä tunnissa. No niin, ja sitten päästiin taas tähän GM vastaan Mopar-mittelöihin. Se on vähän uudempi koppasalan. Kamaralla tullaan ykkösradalla ja kauniilla dartilla tullaan kakkosradalla. Reaktiolla kameramatkaa dartti 0.63 sekuntia otti reaktio siinä. Dartti selvästi yli sekunnin nopeammin lähti dartti viivalta ja menee muuten ensin maaliinkin. Dartille aika 14.33, 156 kilometriä tunnissa ja uudelle kameralle 14.47, 165 kilometriä tunnissa. No niin, GM va. Selkeästi nopeampi laite. Kamara maalissa 10.50, 213 kilometriä tunnissa. Mustangille 12.599, 174 kilometriä tunnissa. No niin, ja sitten saadaan Fordi vastaan Mopari. Mustangin ykkösradalla ja Plymouthin kakkosradalla. Erittäin hyvät reaktiot otti kakkosradan Plymouth siinä ja rajoittajaa vastaan kerkesi vielä mennä jonkin matkaa. Ja maalissa 12.25, 168 kilometriä tunnissa ja sitten saadaan Mustanginkin hetken päästä maaliin. 16.27, 139 kilometriä tunnissa Mustangille. Plymouthille 12.25 siis ja 168 kilometriä tunnissa. Ykkösradalle tullaan Mersun voimin ja kakkosradalla Pontiac Transamin. Mersulle 0.53 reaktio, Pontiacille 0.18, selvästi paremmin lähti Pontiac viivalta. Oli enemmän hereillä siis. Pontiac ensin maalissa 15.94, 141 kilometriä tunnissa ja sitten Mersulla päästiin maaliin 16.31, 142 kilometriä tunnissa. Ja sitten tulee vähän erikoisemman näköistä Toyota Celicaa sinne ykkösradalle ja Kamaralla tullaan taas kakkosradalle. Reaktiot Celicalle, Kamaralle 0.28, mutta molemmat siinä ottaa vähän pientä sutia vielä lähdön jälkeenkin. Ja näyttäisi, että Celica on ensin maalissa. 12.49 Celicalle 206 kilometriä tunnissa ja Kamara saatiin maaliin 14.18, 170 kilometriä tunnissa.
Mustang Fastbackilla tullaan ykkösradalla ja hienolla Dodge Dartilla tullaan kakkosradalla ja näyttäisi olevan vielä 6.3 Dartti kakkosradalla. Mustangi otti siinä 0.9 reaktiot Dartille 1.1 sekkaa reaktiot ja näyttäisi siltä, että Mustangi on aavistuksen nopeampi ykkösradalla, vaikka Dartti kauheasti yrittää kiriä kakkosradalla. Mustangin maalissa ensin 15.87, 142 kilometriä tunnissa ja sitten saadaan Darttikin maaliin. Mikäs nyt kun ei tullut Dartille loppunopeutta? Voi voi sentään. Siinä tietokone teki tepposet eikä saatu Dartille loppunopeutta eikä loppuaikaan. Voi voi. No. Sitten seuraava pari meillä onkin siellä on valmiina. Mennään GM voittoisesti ykkösradalla. Aivo Korvetta. Ykkösradan reaktiot 058, kakkosradalla 065. Kakkosradan GM on muuten selkeästi nopeampi. On ensin maalissa 12.84, 174 kilometriä tunnissa. Ja saadaan se Aivo Korvettekin maaliin 15.21, 155 kilometriä tunnissa Korvetella. Noin, ja sitten tullaan taas sitä vastaan länsimeiningillä. Taitaa olla Lexus tuo ykkösradan auto ja Korvetella tullaan kakkosradalle. Lexus lähti selvästi paremmin 026, jolla vastaan Korvete 058 ja katsotaan kuinka tässä sitten käy. Kumpi niistä nyt on ensin sitten maalis. Korvette sai näköjään vähän kiinni ja näin on, että menee ensin maali. Kyllä, Korvette 14.62, 157 kilometriä tunnissa ja Lexukselle 15.13, 150. No niin, siinä jotkut peruttelee pois ja GM päästetään tuossa yksi. Vähän turhan pitkälle tuosta teitsistä, niin ei saada kelloja edes käynnistymään, jos ollaan liian kaukana. 0.79 reaktiolla matkaa ja maalissa 13.6.280 ja sitten saadaan Ransarokin hetken päästä maaliin 18.99, 115 kilometriä tunnissa Ransaron aika. Yeah, luck.
päättivät ykkösradalle 047 reaktiot, kakkosradalle 025. Kakkosrata ensin maalissa 11.39, 213 kilometriä tunnissa, ykkösradalle Bemarille 11.34, 204 kilometriä tunnissa. Lisää itä vastaan länsi meininkiä. Siinä on Lada ykkösradalla ja Plymouth Valiant kakkosradalla. Lada lähti hienolla 0.2 sekunnin reaktioajalla vastaan Valiantin 0.69. Valiantti vähän nukahti viivalla. Lada lähti kun Annekki tähti ja on ensin maalissa 11.68, 194 kilometriä tunnissa. Ja Valiantille 13.04, 171 kilometriä tunnissa. Jaha, se onkin sitten niitä vastaan niitä, Nissan vastaan Subaru. Meininkiä olisi seuraavaksi luvassa. Ykkösradan reaktiot 057, kakkosradalle 055, eli melkein tasatahtia lähtivät, mutta Subaru on selkeästi ripeämpi tässä lähdössä. Subaru maalissa 13.35, 167 kilometriä tunnissa ja Nissanille 13.51, 177 kilometriä tunnissa. Ykkösradalla ja Subaru kakkosradalla ja todella mä en saa kuljettajan nimiä tietoon enkä saa laitteita millä ajavat, niin silloin puhutaan vaan ykkös- ja kakkosradasta ja kakkosrata on tämä perävaunun puolimainen rata. 064 reaktiolla Bemari matkaa, 064 otti muuten myös Subaru siinä ja Subaru ensin maalissa 13.42, 169 kilometriä tunnissa ja Bemarille 13.46, 174 kilometriä tunnissa. Että aika tasatahtia siinä kuljettajat menivät maaliin asti. Ja sitten ollaankin valmiita seuraavaan lähtöön saman tien siitä 077 ykkösradalla matkaan, kakkosradalla 2.3 sekunnin reaktiota. Siinä olisi saanut ehkä aavistuksen enemmän hereillä ollut, mutta ei se haittaa näissä karkeloissa mitään. Kakkosrata ensin maalissa 14.20, 164 kilometriä tunnissa ja ykkösradalle 14.65, 155 kilometriä tunnissa. Ja sinne lähdetään tarkistamaan, ettei mitään isompia sattunut. Siellä ajettiin pihalle oikein huolella tuolla radan päässä. Niin soitellaan tuossa sen aikaa musiikkia, että saadaan kalusto ehjänä ja tarkastettua tuolta. Juhu!